Hyvää huomenta, arvoisat katsojat, ja mielenkiintoista, että meillä pomppasi toi, tuossa oli niin kuin ensimmäisellä sekunnilla yli 100 katsojaa tuli tähän liveen. Se oli tosi upeeta, ja kiitos, että jaksoitte odottaa. Todella tuossa oli kyllä viestiä jo etukäteen, että alkaa 12.30. No niin, tervetuloa tuttu ja turvallinen Leena Hietanen tänne paikalle. Mun on pakko nyt vähän esitellä Leenaa, kun Leena on nyt niin suosittu, niin kaikki kyselee tuolla, että kuka tämä Leena nyt oikein on, niin se on hyvä, että mä itsekin vähän sanon, että Leena on valtamedian toimittaja, entinen valtamedian toimittaja, joka on tehnyt hienon uran muun muassa Helsingin Sanomissa ja BBC:ssä, että hän tuntee niin kuin tavallaan niin kuin sisältä käsin tämän mädätyksen valtamediassa. Ja sitten toinen tärkeä seikka Leenassa on se, että Leenalla on Suomen herkin natsinenä. Eli se tarkoittaa sitä, että Leena haistaa nämä natsit niin kuin jo kaukaa. Niin mitäs sä oot nyt haistanut, mitä sun natsinenä on nyt havainnut tässä tämän päivän aamupäivän aikana? Entistä pahemmin lemahtelee tällä hetkellä todellakin, että täydellinen natsimoodi alkaa olla yhteiskunnassa. Että nyt on tietenkin ihan lievää sellaista, että alkaa semmoinen terve järki joillakin tahoilla tulla mukaan. Ennen kaikkea tietenkin talouselämässä tämä talouden romahdus. Ja se tuo jotakin järkeä, että nyt kun kaikki muut myy suomalaisia osakkeita, niin talousuutiset alkaa olla niin huonoja Suomessa. Että se vähän hillitsee natsiriehuntaa, mutta ei se nyt niin kuin oleellisia muutoksia ei ole tapahtunut missään. Et ikävää edelleenkin, että Naton vouhotus on näin suurta, ettei tervettä järkeä ole kerta kaikkiaan missään näkyvillä. Joo, mä halusin Leena kiinnittää sun huomioon tähän tämänpäiväiseen Sanna Marinin tiedotustilaisuuteen. Niin. Mä voisin ihan lyhyesti sanoa, että mä ihmettelin sitä, että tämä Sanna Marin siis aloitti tiedotustilaisuutensa aika pitkällä selostuksella, jossa ei mainittukaan sotilasliitto NATOa millään tavalla. Ja kaikesta, mitä Sanna Marin sanoi, niin kävi ilmi, että häntä nyt tämä NATO-asia ei kiinnosta ollenkaan. Eli tietysti varmaan tehdään niin kuin asianmukaiset linjaukset tähän uuteen tilanteeseen niin kuin hallituksessa ja puolueissa, mutta tämä NATO-asia ei kiinnosta Sanna Marinia. Ja sitten kun alkoi tämä toimittajien kysyminen, niin jokainen valtamedian toimittaja trollasi tätä NATO-asiaa. Jokainen kysymys oli NATO-kysymys. Mitään muuta ei kysytty kuin tätä NATO. Ja sitten Sanna Marin joutui vastailemaan näihin niin kuin NATO-kysymyksiin, joka ei ole edes niin kuin asialistalla. Ja tuossa Ruotsihan äsken ilmoitti, että siellä ei edes tarvita mitään NATO-keskustelua. Eli tämä NATO-keskustelu on täysin turhaa. Niin minä sinulta niin haluan kysyä, niin kuin, että kuinka paljon niin kuin valtamedialle on maksettu tätä lahjusrahaa, että se niin kuin jatkaa tätä idioottimaista NATO-vouhotustansa, vaikka me ei tarvita edes mitään NATO-keskustelua. Siis me ei tarvita NATOa, eikä me tarvita mitään NATO-keskustelua. Miten se on mahdollista, että ne jatkaa, vaikka Ruotsi on jo sanonut, että Ruotsi ei edes tarvitse mitään NATO-keskustelua? No ensinnäkin, mä en vähimmässäkään määrin usko, että palkanmaksu suomalaisille toimittajille tulisi jostakin Pentagonista tai CIA:lta tai MI6:lta, että ne tekevät sen kyllä ihan vapaaehtoisesti. Heillä on ihan oikeasti se arvomaailma on valmiiksi sellainen, jos luet Saska Saarikoskea tai luette Timo Haapalaa tai näitä, se heidän russofobiansa, he edustavat suomalaisfasistista maailmankuvaa. Johtava lehti on Helsingin Sanomat, joka on tämä suomalaisen natsielitin oma Völkischer Beobacht. Me olemme natsimoodissa ja sitä edustaa tämä NATO-armeija, joka halutaan tänne miehittämään Suomea. Ja jos ei niin kuin Suomessa kukaan ymmärrä, niin se on pakko niin kuin sanoa entistä selkeämmin jokaisen ja ainoan, että NATO on Suomen tuho. Et eikö Suomessa kenelläkään soi kellot, jos Ruotsi ilmoittaa, että he eivät lähde NATOon, koska se epävakauttaa Pohjois-Eurooppaa. Et miten sieltä löytyy naispääministeri, joka osaa sanoa tämän ääneen? Miksei meidän naispääministerimme osaa sanoa tätä ääneen? Et on pakko sanoa, että nyt kun Yleisradio oli yrittänyt sotkea taas kerran tätä NATO-keskustelua eduskuntaan, sieltä oli löytynyt 58 NATO-jäsenyyden puolustajaa. Ja ne olivat
kokoomus, perussuomalaiset ja keskusta. Keskusta oli mennyt siihen joukkoon mukaan kansanedustajia. Mutta nyt näyttää, että ainakin vasemmisto on jäänyt ulkopuolelle. Tai siis ainakaan eivät ole sanoneet suoraan, että äänestäisivät kyllä. Että yksinkertaisella enemmistöllä ei ehkä vietäisi Suomea NATOon. Eli pieni toivo on nyt, että siellä eduskunnassa ei onnistuta tätä asiaa niin kuin viemään eteenpäin. Mutta se, että miksi valtamedia on tällaisessa natsimoodissa, täytyy tutkia sitä, mitä natsi-Saksassa tapahtuu. On täydellisen selvää, että silloin natsi-Saksan mediaa, kun on tutkittu, kaikki kirjoitti juutalaisista, että juutalaisrotan kauppa poltettiin, juutalaisrottia vähän mukiloitiin siellä, juutalaisrotta teki tätä, juutalaisrotta kirjoitti kirjan. Kaikki toimittajat kirjoitti juutalaisista, mutta he kirjoittivat antisemitistiseen sävyyn. Ja Natsi-Saksan journalistiliiton, mä en muista, oliko se pääsihteeri vai apulaispääsihteeri, lähti Hitlerin tiedotuspäälliköksi. Että ei ne toimittajat olleet sen kummallisempia Natsi-Saksassa kuin nyt Suomessa. Ihan samaa sakkia. Eli ne levittävät suomalaisfasistista maailmankuvaa, johon kuuluu Venäjän viha. Siihen kuuluu pohjaton Venäjän viha. Joo, näinhän se on, mutta tuossa oli tämä todella Sanna Marin aloitti tämän päivän tuon tiedotustilaisuutensa niin kuin erittäin tympeänä Naton suuntaan, eli Sanna ei edes maininnut Natoa ja selosti tätä tilannetta, mutta jos mennään vähän eteenpäin, niin tuossa oltiin huolissaan tässä, nyt näyttää kyllä siltä, että siis Venäjä kyllä takavarikoi nämä suomalaisyritysten omaisuudet Venäjällä. Mä oon seurannut noita Venäjän talousuutisia, että siellä on nyt isoja tällaisia niin kuin turvaamistoimiliikkeitä taloudessa. Siellä on Putinin nukase ja tulee niin kuin solkenaan, jolla sitten turvataan Venäjän taloutta ja Venäjän kansalaisten. Mä luulen, että ne ottaa kyllä ihan kaikki nämä haltuun. Nyt ei ole kysymys vaan siitä, että ottaako ne sitten Stora Enson tehtaat tai Fortumin omistukset tai S-ryhmän, vaan mä luulen, että ne ottaa kaikki. Eli ne kaikki viedään. Ja se voidaan tietysti tehdä, niin kuin sä sanoit, niin kuin sillä tavalla, että ne joko ei niitä välttämättä tarvitse kansallistaa, että tietysti Venäjähän voi ostaa ne, mutta ne ostetaan sitten tietysti niin kuin yhden ruplan hintaan, että kyllä tämä näyttää siltä, että tämä menee tähän, vai mitä mieltä sä oot siitä? No se on tietenkin hyvin kiinnostava vaihe nyt tässä tapahtuu. Tämä suomalaiset yritysten ehdottomasti liian nopea lähtö, mutta siis että mitä esimerkiksi joku Valio, jatkaako Venäjä Oltermanin valmistamista, tuleeko sinne oma Olterman? Jossakin vaiheessa, kun tämä kriisi menee ohi, niin Venäjältä tulee Oltermania, joka on halvempaa kuin suomalainen Olterman, Valion omat Oltermanit, ja ollaan hirvittävässä liemessä. Jääkö ne tuotemerkit venäläisille, että miten Valio on sopinut? Onko ne sopineet yhtään mitään, vaan ne lähtivät niin livohkaan, että ne ei kerineet sopia mitään asioita? Eli tämä kiinnostaa minua, että jääkö ne Valion tuotemerkit venäläisten haltuun, jatkaako ne niiden tuotemerkkien tekemistä. Silloin kun Virossa oli aikanaan tämä kriisi, oli ortodoksikirkko kriisi ja Venäjä pani Viron tuotteet boikottiin, niin samanaikaisesti ilmestyi Venäjälle, koska ne tykkää näistä Rakveren lihankombinaatin kaikista makkaroista. Ne alkoi itse tehdä niitä. Täsmälleen sama tohtorin makkara tuli sinne ja samat naudanlihaleikkeet. Eli venäläiset kyllä hallitsee tämän, että mä voisin uskoa, että ne ryhtyy jatkamaan esimerkiksi Valion tuotteiden tekemistä itse. Että tämä kiinnostaa. Ja yleensä tämä, että sieltä lähtee kaikki amerikkalaiset ja kaikki yritykset lähtee. Heineken ilmoittautui, että he poistaa vain oman tuotemerkin, siis Heinekenin tekemisen, mutta jatkaa venäläisten oluiden tekemistä. Kiinnostavaa, eivät lähde pois sieltä. Oluttuottajat ei uskalla lähteä, siis liian suuri tappio. Mutta yleensä tämä amerikkalaisten poistuminen, minä en koe sitä yhtään pahana asiana. Mä suoraan sanottuna olen hirveän ilahtunut siitä, että syntyy taas tämmöinen, että Venäjä ryhtyy näyttämään erilaiselta. Kaikki ei näytä Amerikalta, kaikki ei näytä IKEA-kalustukselta, että kun IKEAkin lähtee. Että sinne syntyy vähän erinäköistä jälkeä, toivottavasti. Joo, Virosta kuuluu kummia. Siirretäänpä seuraavaan teemaan. Mä ihan tuossa lukasin millaisen viestin mä sain Viron suunnasta äsken. Joo, täällä on tämmöinen, että Virossa on ihan mahdoton hysteria. Virossa pelätään, että Venäjä ottaa seuraavaksi Baltian
ja venäläisviha on noussut kovasti. Mitä siellä Virossa nyt oikein tapahtuu? Onko ne niin sekaisin, että ne että no, romahtaa? Mä katson NATO-uutiset Viron televisiosta ja Venäjän uutiset Venäjän televisiosta. Eli mä seuraan kyllä Viron televisiota, mutta mun tuttavapiiristä on nyt ensimmäiset kyllä kieltämättä Virosta poistuneet, lähteneet kauas, vieneet lapsiansa turvaan. Että Virossa on kyllä tämä, että siellä on sotahysteria ihan todella kovaa. Ja toinen on sitten se, että tämä hintojen nousu kyllä iskee Viroon todella rajusti. Se bensan hinta alkaa olla sellainen, että siellä ei kohta kukaan liiku mihinkään. Mun valokuvaajat, jotka teki mulle töitä aikanaan silloin, kun mä olin siellä toimittajana, kertovat, että heidän äiti istuu pimeässä, ei uskalla pitää televisiota auki illalla, kun pelkää eläkeläisenä sähkölaskua. Et siellä kieltämättä on siis taloudellinen kriisi iskee tavallisiin virolaisiin, sotahysteria iskee miehiin. Sieltä alkaa nuoret isät pakata perheensä autoja ja lähtevät Portugaliin, niin kuin mun tuttava perhe teki. Ne todella lähtevät hyviä raportteja sieltä, miten paljon bensa maksaa ja missä vaaditaan koronapassia. Mutta Virosta on todellakin ensimmäiset tuttavat, on nostaneet kytkintä ja lähteneet. Et kyllä siellä kieltämättä tämä Naton turva on hyvin tämmöinen niin kuin ei kauhean vakavasti otettava, mutta Suomessa on ihmisiä, jotka luulee, että Virossa on menestytty sen takia, että siellä on NATO. Virossa on menestytty sen takia, että EU on todella panostanut paljon Baltiaan, koska se on niin arvokas, se on tämmöinen psykologinen tukikohta Venäjän vastaisessa taistelussa. Siellä on saanut niin kuin ilmasta rahaa paljon. Ja nyt jos tämä läntinen talousjärjestelmä alkaa romahdella, niin sen jälkeen vasta katsotaan, miten Baltit pärjää Natossa, koska minä uskon, että niin Baltian maat, Viro, Latvia, Liettua kuin Suomi, on kaikki olemassa vain ja ainoastaan kiitos Venäjän markkinan. Nämä on niin kummallisia pieniä kielialueita ja etnisiä ryhmiä, että näiden siis hyvinvointi ja yleensä olemassaolo perustuu Venäjän markkinaan. Mä en usko, että nämä ovat elinkelpoisia ilman Venäjän markkinaa, ei edes Suomi. Joo, tuossa mä ihmettelen sitä, että edelleen tehdään tämmöistä kummallista galluppia noi valtamediat. Päivystää Allegro-junaa ja väittää, että siellä niin kuin venäläiset pakenee solkenaan Venäjältä. Eihän se niin ole, kun se Allegro-juna on totta kai täynnä, kun se on niin pieni juna, siinä 2-3 vaunua. Ja sitten se on ainoa niin kuin väylä tällä hetkellä Euroopan unionin Venäjältä. Sä oot oikeassa, koska tosiasia tietenkin on, että Venäjältä on kyllä joitakin ihmisiä siis todella lähtenyt länteen, mutta ne teki, no Allaku katsova miehineen, siellä se mies on televisiotähti. Mutta minun käsitys nyt on, ensinnäkin ne esiintyi tällaisena NS-rauhanpuolustajina, vaativat rauhaa Ukrainaan ja niin kuin vähän kuvittelevat, että he säästävät uransa lähtemällä Lontooseen. Yksikään venäläinen artisti ei enää pysty esiintymään. Mä en usko, että ne pystyy vetämään näitä konserttikiertueita Saksassa, mitä ne on tähän saakka tehneet. Siis joka tapauksessa tällä hetkellä ihan sama, ovatko ne Venäjällä tai lännessä, niillä ei mene hyvin muuta kuin, että ne kieltää Putinin, ne kieltää venäläisyytensä, ne ryhtyy joksikin muuksi. Mutta siihen yleensä tähän, että kun sanotaan, että käyttää Allegroa päästäkseen länteen, niin se kyllä kuvastaa hirveän hyvin sitä, että Venäjän lentoliikenne on kyllä siis, siellä on ne todelliset, se on todella ongelma. Että Venäjä, jos Venäjällä jossakin näkyy tämä talous tai pakotteet, ennen kaikkea lentoliikenne on se, mihin iskettiin, mihin nämä lännen pakotteet iskee. Ja siellä on hirveän suuret nämä laivueet, mitkä nyt uhkaa jäädä käyttämättä, ja niistä tulee tämmöinen 500 lentokonetta. Et Venäjällä on joitakin keinoja pitää ne lentämässä kotimarkkinoilla jonnekin syyskuun saakka. Joo, mutta siitähän siinä oli tämä Putinin iso ulostulo, oli äsken, oli tämä siis lentoemäntien kanssa, niin kuin huomasit. Joo. Siinähän oli aiheena oli tämä, siis siinä oli niin kuin lentoemännät oli niin kuin yleisönä, mutta siinähän oli aiheena tämä lentokone, Venäjän niin kuin lentokoneteollisuuden kehittäminen ja sitten tämän pelastaminen, tämän Aeroflotin lentolaivojen pelastaminen. Et siitä oli kysymys, ja Venäjä selviää siitä kyllä, että se ei ole mikään ongelma. Siinä oli tästä, että ne kehittää nyt, pistää niin kuin vauhtia tähän omien niin kuin matkustajakoneiden niin kuin valmistukseen ja sen kehittämiseen. Niillähän on tietysti jo nämä Suhoi, Superjetit ja muut, mutta ja tietysti paljon muitakin. Olen ymmärtänyt, että länsi jollakin tasolla onnistuu
estämään näiden venäläisten koneiden lentämisen sen takia, että nämä vakuutussysteemit, ne eivät hyväksy niiden niin kuin vakuutusta tai tällaisia systeemejä, että niiden täytyisi niin kuin joka tapauksessa jotenkin näitä pakotteita täytyy käsitellä uudelleen, jos joo. Joo, siis totta kai se on pulassa se lentoliikenne, mutta kyllähän meilläkin tietysti Finnairi on pulassa. Ettei se on totta, että nyt kun ymmärtää, miten tärkeitä venäläisille on, ne haluaa päästä käymään, niillä on kaikilla sukulaisia eri puolilla länttä ja muuta, niin on ikävää, että Finnair ajoi itsensä tähän pisteeseen, että se ei pääse lentämään ja kuljettamaan venäläisiä maailmalle. Siinäkin olisi yksi business-reitti, tai hyvä, että miksi Finnair osallistuu Leningradin piiritykseen, miksi me jälleen kerran osallistumme näihin piiritystoimiin, että eikö Suomi tajua olevansa taas kerran väärällä puolella? Niin, mutta sit kun nämä kaikki on alkaa nämä takavarikot, eli suomalaisten firmojen omaisuuden takavarikot Venäjällä, niin sittenhän ne voi katsoa peiliin, että niin. Mutta ei se ole ainoastaan, tämä Venäjällä olevien suomalaisten yritysten omaisuus ja niiden business, se ei ole niin iso asia kuin esimerkiksi Suomessa tapahtuvat tappiot. Että kaikki tämä, miten meidän yrityksiä myydään nyt, lännen omistajat myyvät kaikkia Suomen omistuksiaan, ja koko tämä, niin kun, että me kadotetaan kokonaan itään, niin se tulee olemaan kyllä niin kun ihan hirveän iso isku Suomen taloudelle. Kaikki turistit katoaa, yleensä ottaen kaikilla tasoilla. On turha väittää, että se olisi pieni osuus Suomen taloudesta, tämä Venäjän kauppa ja muut. Perinteisesti kaikki, mikä Suomessa, siis meidän taloudellinen menestys perustuu itään. Se perustuu YYA:han ja siihen, että ne rakennettiin niin hirveän määrä teollisuutta. Meidän meriteollisuus on venäläisten Neuvostoliiton ansiota. Meidän metalliteollisuus on tullut Neuvostoliitosta. Venäjä on tuonut Suomeen hirvittävän hyvän, siis hyvinvoinnin. Länsi tuo vaan velkaa. Että on hirveän erikoinen. Niin, sehän oli Stalinin ansiota. Niin oli nämä sotakorvaukset. Niin, mutta sehän oli tämä raskas teollisuus, sehän oli Stalinin ansiota. Sotakorvauksista, mutta kyllä mä korostasin, että esimerkiksi Nokia, se on sillä tavalla Neuvostoliiton ansiota, että Kekkonen teki bisnestä Neuvostoliiton kanssa ja ymmärsi, että maatalousyhteiskunta muutetaan tuollaiseksi kehittyneeksi tekniseksi insinööriyhteiskunnaksi, perusti yliopistoja, 8 yliopistoa eri puolille Suomea. Suomalainen maatalousväestö pääsi yliopistoihin, tuli insinöörejä ja tuli Nokia. Et kyllä se sillä tavalla voidaan laskea myöskin Neuvostoliiton lahjaksi Suomelle tämä Nokia. Joo. Mutta tietenkin minä olisin halunnut kysyä sulta, että kerro mulle tästä, siis mitä kuuluu meidän niin kuin miehemme Luganskissa ja Donetskissa, että onko Januksesta mitään uusia tietoja? Janus on ihan kunnossa ja täydessä taisteluvireessä ja mutta kun sitä tätä on niin kuin valtavasti tätä kysyntää nyt Janukselle, että eihän ihminen voi olla niin kuin 24/7 striimeissä koko ajan, että kun siinäkin on tarpeeksi että niin kuin kerran päivässä on esimerkiksi striimissä niin kuin meillä, niin sekin on jo siinäkin täytyy jo niin kuin vähän ponnistella siihen, niin se Janus on ihan täydessä eilähän oli Januksen pitkä striimi joka tiistai ja joo, tuossa muistutetaankin siitä, että Januksellahan oli pitkä live. Mä näin vaan sen meidän italialaisen tuttavamme, toimittajatuttavan Vittorio Rangelotin semmoisen, että hän liikkui kameran kanssa siellä Donetskissa niillä alueilla, mitkä on nyt vapautettu. Ja se tyhjää oli ja aika kurjan näköistä, mutta mä en ole kuullut ranskalaisesta Kristelistä yhtään mitään, mutta kai hänkin on siellä ihan hengissä ja terveenä. Joo, se on kyllä, siis Janus on ihan totta kai, eilenhän oli todella se pitkä striimi, Janus tietysti niin kuin satsaa varmaan just siihen, että se on se joka viikkoinen striimi, jossa sitten käydään kaikki asiat läpi, ja siinä oli Videlin haastattelut ja muut, että se oli kyllä, sehän on tuolla YouTubessa. Joo. Sitten löytyy sieltä. Mä olisin voinut tuohon Viroon palata sen verran, että siellä kävi Antony Blinken eilen, siis Amerikan ulkoministeri, joka on yksi näitä arkkitehtejä tälle nykyiselle sodalle. Ja mä kyllä oletan, että kaikki, jotka seuraa meidän näitä striimejä, niin ymmärtää, että Amerikka on käynyt Venäjää vastaan sotaa jo
20 vuotta. Ja tosiaan todellisuudessa tämä Ukraina on Venäjän, niin kuin Venäjä aloitti puolustautumisen. Se Blinken edelleenkin hoki siellä Virossa, että puolustetaan demokratiaa. Viro on, yleensä tämä, Anatoli Liiven oli myös kirjoittanut tästä, että miten pitäisi Guardianissa, miten pitäisi tehdä rauha Ukrainassa suomalaismallin mukaan. Ja miten Anatoli Liiven vaan aliarvioi tätä denatsifikaation merkitystä. Hän korosti, että se on Venäjän sekaantumista Ukrainan sisäisiin asioihin. Mutta mä sanoisin, että Anatoli Liiven ei ymmärrä, mistä on kysymys tässä konfliktissa, koska tämä denatsifikaatio on kaikkein tärkein, koska Viro ja Latvia, ne eivät ole demokratioita, vaan ne ovat etnokratioita. Israel on etnokratia. Eli siellä on ainoa etninen, tai demokratia koskee vain yhtä etnistä ryhmää, juutalaisia. Palestinalaisilla ei ole oikeuksia ollenkaan. Samalla tavalla Virossa ja Latviassa, virolaisilla ja latvialaisilla on demokraattiset oikeudet, venäläisillä ei mitään. Ukraina haluaa samanlaiseksi maaksi. Venäläisillä ei ole mitään oikeuksia, kaikki oikeudet ukrainalaisilla. Ja ne haluaa vielä lisäksi venäläiset maasta ulos. Eli tämmöisen perustaminen ei koskaan pitäisi olla EU:ssa mahdollista. Etnokratiat pitäisi olla kiellettyjä. Ja yleensä tähän etnokratian rakentamiseen liittyy vielä se, niin kuin virolaiset latvialaiset teki, että ne kehitti tällaisen historiallisen narratiivin jostakin ryssästä, joka sortaa heitä koko ajan, joka on minun mielestäni on aivan täyttä huuhaata. Ja siihen liittyy nämä miehitysmuseot, jotka amerikkalaiset rahoitti kummassakin maassa. Mutta toisaalta ukrainalaiset rakensivat tämän Holodomorin. Eli ne rakentaa tämmöisiä hoax-historiaa, jonka avulla ne hakevat tämän uhrin aseman. Ne haluaa kaikki olla juutalaisia niin kuin holokaustin uhreja. Ja sitten rakennetaan nämä etnokratiat. Et pitää olla äärimmäisen, niin kuin kansatkin valehtelevat. Kansat kykenee kollektiivisesti valehtelemaan. Tämä pitää ymmärtää. Se ei ole ainoastaan yksilöiden ominaisuus, vaan kansatkin valehtelevat. Kehittelevät kaikenlaista folklorea omasta historiastaan ja menneisyydestään. No niin, nyt palopuheen. Joo, se oli ihan erittäin hyvä palopuhe. Joo, tuossa oli juuri tänä aamun uutisia, katselin tuosta Venäjältä, niin siellä on tämä iso uutinen, siellä on oikeastaan kaksi isoa uutista. Et ensimmäinen on tämä, että on saatu Ukropilta kaapattua tai otettua tällainen saaliiksi, sotasaaliiksi näitä asiakirjoja, ja sieltä löytyi sitten nämä hyökkäyssuunnitelmat, että Ukroppi oli suunnitellut Donbassiin hyökkäystä. Just ennen kuin tämä erikoisoperaatio alkoi. Ja sitten toinen oli tämä biolaboratorioasia, eli Nulandihan on nyt tunnustanut, että Jenkeillä on näitä biolaboratorioita, ja niitähän on valtava määrä ympäri maailmaa, ja niitä on sitten tietysti valtava määrä nimenomaan Ukrainassa. Ja mitäs mieltä sä oot tästä biolaboratorioa? Joo, no se on tietenkin, niin kuin mä sanon, että mitä pitemmälle Venäjä etenee täällä sotilaallinen operaatio, etenee täällä Ukrainassa, niin sen enemmän sieltä paljastuu kaikkia asioita, jotka selittää tämän operaation välttämättömyyden. Yleensä just nämä Ukrainan, nämä Amerikan ylläpitämät Pentagonin laboratoriot, erittäin herkullinen PR-ase Venäjälle. Toisaalta justiin tämä sotasuunnitelma, miksi ne Ukrainan joukot oli asetettu sinne Donetskin ja Luganskin rintamalle. Miksi, jos Ukrainan tarkoitus oli muuta kuin hyökätä Donetskiin, niin sitä on vaikea, siis se ei mene läpi. Et kaikki oli näkyvissä oikeasti etukäteen, mihin Amerikka pyrkii. Mutta mä liittäisin jo, että todellakin nämä biologiset tehtaat, tai siis nämä laboratoriot, Kiinakin vaatii selitystä. Kiina on ryhtynyt Venäjän kaveriksi tässä todella arvokkaasti, siihen arvokas ystävä. Että ne on niin kuin varmasti, Amerikka on käyttänyt kaiken roskan niin kuin tekemiseen se, Ukrainaa, koska nämä on näitä NS-vuorakansoja, vasallikansoja, jotka suostuu kaikkeen. Siinä on pystytty tekemään näitä laboratorioita. Joo, eli toisin sanoen helppo uskoa, ei minulla ole pienintäkään epäilystä, etteikö sieltä löydy vaikka mitä. Ja mä sanon vielä tähän liittyen näihin biolaboratorioihin ja muihin, oli se Joe Bidenin eilinen puhe. Kun hän julisti nämä öljypoikotin. Se amerikkalainen tapa, että hän niin kuin oikeasti sanoi, että Venäjä ampuu siviileitä, Venäjä ampuu lapsia, Venäjä iskee ydinvoimalaan. Että hän luettelee tällaista niin kuin valhetta valheen perään. Ja ne kehtaa tehdä. Eli se todistaa sen, että siellä käydään sotaa. Se, että se Victoria Nuland tunnustaa jotakin, niin se on ihan käsittämättömän paljon.
Joo. Niin, miltä tämä nyt näyttää tämä tilanne sitten, että miten tämä sun herkkä natsinenä nyt haistaa, että koska nämä natsit kaatuu? No ensinnäkin selvästi tämä Zelenskin porukka, joka mukamas neuvottelee venäläisten kanssa, niin sillä on sama taktiikka kuin Minskin sopimuksella 8 vuotta venyttivät. Nämä aikoo venyttää sitä loputtomiin. Niille aiko mustakaan koskaan sopia mistään mitään kuin pelata aikaa. Zelenski saa ohjeet koko ajan Amerikasta ja sitten tuolta Britanniasta. Nämä kaksi niin kuin pakottavat Zelenskin koko ajan vaan hylkäämään kaikki rauhanneuvottelut ehdotukset. Eli sieltä ei tule mitään, että Venäjän pitää koko ajan edetä ja viedä läpi tätä demilitarisaatiota ja denatsifikaatiota. Se Jugoslavian pommittamiset kesti 78 päivää. Mä en tiedä, miten meneekö niin kauan tässä Ukrainan jutussa, koska nämä kaupunkisissit, nämä azovilaiset banderistit näissä Mariupolissa ja Harkovassa, mä en tiedä, kuinka kauan ne pystyy käymään kaupunkisotaa, kuinka pitkä niin kuin kuinka kauan ne miehittää näitä kaupunkeja. Montako viikkoa, koska siellä on kuitenkin siellä on Mariupolissa on sähköt poikki, kaikki, se on täydellisen mahdoton tilanne. Et mä en, ainakin siis Venäjän uutiskuvissa näkyy evakuointeja, paljon evakuoidaan ihmisiä, mutta näissä kaikkein pahimmissa paikoissa, niin kuin Mariupolissa ja Harkovassa, niin se tilanne on kyllä huono. Joo, mutta kauanko tämä nyt kestää sitten, että tässä on nyt erilaisia versioita. Tietysti tuossa on nyt voitonpäivä tulossa 9.5., niin olisihan se nyt hyvä saada tietysti niin kuin voitonparaattia. Kyllä nyt se niin kuin saattaa hyvinkin olla näköpiirissä, että tämä Donetskin ja Luganskin alueet on, eli nämä kansantasavallan alueet on vapautettu sitten näin 9.5. mennessä, että saadaan sitten isot voitonparaatit tuota Donetskiin ja Luganskiin, että se on siitä tulee mahtava ja hieno tapaus, että sitten Leenakin mennään sitten sinne paraatia seuraamaan, niin ei vielä se uudessa. 2016 silloin, mutta me ei kerrytty voitonpäivän paraatiin, mutta me oltiin siellä jotenkin niin kuin lähellä sitä niiden itsenäistymispäivää ja tällaista, tai sitä miten, joo. Niin kuin niillähän on siis se tasavallan päivän paraatihan on juuri siinä ennen sitä, että se oli muistaakseni, että niin se on 11. No, päivä. Eikö se on toukokuussa, siis se on siinä heti sen voitonpäivän jälkeen on se tasavallan päivä. Eli jos sinne tulee vähän aikaisemmin, niin sitten voi seurata ne voitonpäivän paraatit 9.5. ja sitten on 11.5. ja 12.5. on siis Donetskin ja Luganskin tasavallan päivän paraatit. Ja ensinnäkin yleensä tästä kestosta, kun Venäjän taktiikka on se, että se säästää siviileitä. Ja minun käsitys on, että ne ei ole käyttäneet vielä ollenkaan kaikkea niin kuin raskainta aseistusta, eli esitelleet näitä uusia asekeksintöjään. Eli mä en, niin kun, Venäjällä on se taktiikka, se on, että ne kestää pitkään. Niillä on aikaa edetä siellä hitaasti ja varmasti. Mutta kyllä se niin kun, kyllä tietenkin tämän natsiporukan demilitarisointi, niin se on hankalaa, koska ne on oikeasti pahoja. Ne banderistit on aitoja natseja. Ja niillä ei ole niin kuin mitään, ne on mitään hävittävää enää, kun ne on todellisuudessa jo lähtevät siis kansanmurhaajina loppuelämäksi vankilaan. Eli siinä mielessä siellä on kyllä tiukka tilanne näissä Harkovassa ja Mariupolissa, ja nämä nimenomaan ovat Donetskin kansantasavallan, Luganskin kansantasavallan alueen paikkoja, jotka kuuluu vapauttaa rajojen mukaisesti. Joo, ei Harkova ei kyllä Luganski, että Harkova on Harkova on siis Harkovan kansantasavallan aluetta, sekin oli yksi, se on kyllä Itä-Ukrainaa, mutta se oli yksi, joka myös niin kuin julistettiin itsenäiseksi, mutta kun tämä meni siis sillä tavalla, tämä silloin 2014, että Krimi julistautui itsenäiseksi, se ehdittiin niin kuin vapauttaa ilman verenvuodatusta niin kuin heti, mutta sitten Kiova Kiova hyökkäsi sitten Donetskin ja Luganskin, alkoi tämä ATO-operaatio. Joo. Ja sitten Harkovassahan ei ehditty ollenkaan sitä, että se oli suurin piirtein, että se julistettiin se itsenäisyys, niin sinne hyökkäsi heti salainen poliisi, toi SBU, ja alkoi jahtaamaan ihmisiä, ja ne pakeni heti sieltä. Että sitä ei saatu niin kuin edes niin kuin millään tavalla niin kuin käyntiin.
Mutta tuota, Harkovahan on totta kai varmaan tuota, sekin tietysti se natsimotti laukee, niin kuin nämä kaikki natsimotit laukee sitten aikanaan. Mitäs tälle Halla-aholle pitää tehdä, että meillähän on tämä kotinatsi tuolla, niin mitäs sille pitää tehdä? No Halla-aho ei enää ole yksin, että on aika järkyttävää, kun ajatellaan, että suomalainen sivistyneistö ja tämä meidän eliittimme on täsmälleen samaa mieltä, että niin kuin sanottu, niin he pitävät kaikenlaista Ukraina-iltaa, keräävät hirveästi rahaa Ukrainalle, että se on todella, siis kaikki puolustaa tätä Ukrainan sotaa ja pitkittävät vain tätä sotaa, koska nämä ukrainalaiset natsit nimenomaan pysyvät hengissä aika pitkälti tämän lännen tuella. Että mulla on se käsitys, että se syy, miksi tämä motti, missä nämä ukrainalaiset sotilaat on siellä Donetskin, Lukaskin kansantasavallan alueella, perustuu siihen, että Zelenski koko ajan kertoo heille, että NATO tulee ja auttaa, juuri kohta tulee NATO-lennokit. Eli ne eivät saa sitä informaatiota, että he ovat niin kuin menetettyjä. Että todellisuudessa juuri tämä lännen tuki, kaikki tuki Suomesta, Halla-aho plus kaikki meidän NS-sivistyneistö, joka on ihan samaa mieltä kuin Halla-aho, ne ylläpitävät tätä tilannetta koko ajan. Joo, se oli Joo, mutta kyllä se ei niinku persuille mikään niinku hyvä. Mut miten tässä nyt Suomelle nyt käy? Mä katselin Sannan esitystä tänään, Sanna Marinia tarkoitan, niin mulla oli tämmöinen, mä huomannut, että silloin joskus tuo nuttura päässä ja joskus silloin tukka auki, niin mun mielestä se on niinku NATO-kielteisempi silloin, kun silloin se nuttura. Et itse asiassa tämä on sellainen koodi että jos tavallaan niinku no, tavallaan se on näin, että tukka auki, se kelpaa Vokuen kanteen, mutta nuttura päässä sen on parempi, se ei kelpaa sinne, se meni sotilasasiaan ja Suomen sotilaslehteen paremmin. Eli niin tietenkin se voi olla näin, että nuttura päässä pystyy sanomaan ilkeämpiä asioita, kun Vokuen kansikuva on niin ilmeellä. Niin se on niin kuin siinä, se, mikä se on siinä muumeissa se nutturapäinen, se äkänen. Mikä pikkumyy se on? Mikä pikkumyy, Joo, mutta tässä täytyy kuitenkin niin kuin ajatella, että mitä tässä Suomelle tapahtuu, mitä niin kuin Venäjän suhteelle tapahtuu, että meillä niin kuin, tavallaan... Suomi on menossa tällä hetkellä niin pohjaan kuin kivipohjaan. Suomi on menossa semmoista kyytiä ja vauhtia alas, että niin kuin tuntuu käsittämättömältä, että tähän ei kukaan niin kuin puutu tai kykene pysäyttämään tätä. No Stubb on nyt kyllä kerrankin ollut ihan oikealla puolella, kun on ymmärtänyt tämän NATOa vastaan. Mutta yleensä, no mä sanon vielä ennen kuin ehkä lopetellaan, mutta mä sanon vielä tästä, että ensinnäkin niin kuin tuolla Ukrainassa tämä Zelenskin asema, mä en osaa sanoa, että onko siitä tulossa uusi Saakasvili. Tuleeko siitä siis uusi Saakasvili, että kiertelee pitkin maailmaa hakemassa sympatiaa, mutta lopulta päätyy hullujen huoneelle, tai mitä nälkälakkoa se Saakasvili nyt pitää, ja on käytännössä siis kansainvälinen hylkiö. Amerikalla on taipumusta nostaa ihmisiä ylös, ja sitten se hirttää ne niin kuin Saddamin ja Libyan, Gaddafin, ja toisaalta nyt just USA teki nämä pakotteensa, ei osta enää Venäjän öljyä ja kaasua, öljyä, niin nyt se joutuu kysymään Venezuelasta öljyä, Iranista, molemmat pakotteiden alla. Et nyt on kuitenkin, niin kun, joo, että Amerikka on täydellisen epäluotettava. Mä en osaa sanoa, joo, Janukovitshan on ilmestynyt kans julkisuuteen. Janukovits oli se syrjäytetty presidentti. Mä en usko koskaan Janukovitsin mahdollisuuksia, mutta yleensä tämä Venäjän suunnitelma, mikä on Venäjän suunnitelma Ukrainan tulevaisuuden varalle? Koska se on Ukraina on niin pitkälle tämmöinen lännen harha valtiona. Ukrainalaisuus on vain ja ainoastaan tämmöinen Venäjä itse inhoavia venäläisiä. Sen varan rakentaa valtiota, Venäjän vihan varan rakentaa valtiota on vaikea tuossa paikassa. Mutta joo, että sitten tämä Suomen kohtalo, että jos ei kun Suomesta löydy järkeä tuolla hallituksessa ja presidentiltä, että pysäyttää tätä Venäjän vihan määrää ja tätä NATO-hysteriaa, niin me ei saada pelastettua mitään meidän itäsuhteista. Että itäsuhteet pitää pelastaa. Sanna Marinin pitäisi mennä nyt oikeasti käymään Moskovassa, kertoa, että Suomi ei koskaan liity NATOon, ja oikeasti meidän pitäisi irrottautua näistä EU-pakotteista. Pitäisi pelastaa Finnair. Joo, mutta Sanna Marinhan tavallaan sanoo sitä, kun se aina toistaa, että joo, että kyllä tätä NATO-keskustelua voidaan tässä nyt jatkaakin, jos välttämättä haluatte. Se on opportunisti, se ei uskalla olla mitään mieltä, se ei uskalla näyttää johtajuutta.
Joo, mutta niillä on tämä, niin tietysti kun ne on poliitikkoja, niin meillähän on kuitenkin tämä NATO-puolue, tai siis tämä sotapuolue tänä päivänä. Itse asiassa niin, että tästä NATO-puolueesta on tullut sotapuolue. Joo. Et se on niin aika iso muutos, ja se näkyy tässä Halla-ahossa just selvästi, että sehän on tämmöinen verenhimoinen, tämmöinen niin kuin verenmaku tai verenhaju, että tällainen kuin haisee jo veri. Europarlamentti on entistä Venäjä-vihaisempi ja täynnä semmoista justiin kansanmurhatasolle yltävä Venäjä-vihaa. Ja sielläkin Eero Heinäluoma, hänestäkin on tullut tämmöinen natsilipun heiluttaja. Että ymmärrätkö, minun natsinenä niin alkaa nykyisin jo todella hälyttää pahasti Eero Heinäluomankin kohdalla. Ja se ei vielä hälytä ihan pahasti Sanna Marinin kohdalla, koska Sanna Marin on vielä silloin tällöin niin kuin pelastaa itsensä veden pinnalle. Mutta nyt kyllä, että siis toi Heinäluoma alkaa upota. Joo, mutta Hannalla oli se nuttura tänään, että sehän on, eihän siihen tarvita sitä natsin enääkään, että sen kun näkee sitä nutturasta jo, että... Joo. Joo. Hei, tämä GPS-häirintä idässä, niin mun mielestä tämä on ihan tämmöinen, tämä on joko niinku täyttä valetta, tai sitten tämä on niinku, NATO häiritsee siellä, että näähän NATO kyllä, tai jenkit hallitsee siis nämä provokaatiot, että tässä on kaikenlaista ollut yritystä niin kuin Suomen ja Venäjän suhteita niin kuin jollain tavalla häiritä, mutta tämä GPS-häirintä, niin onkohan se nyt tapa, onko siellä mitään ja mikä tämä on tämä? Mä en osaa sanoa, onko GPS-häiritä, mihin se vaikuttaa, minkä tasosta se on, mutta tämä, että Amerikka häiritsee Suomen ja Venäjän suhteita, niin juuri tämä Sauli Niinistön kutsuminen Amerikkaan tai Antti Kaikkonen siellä, niin kaikki nämä on häirintää Venäjän kiusaksi tehdään. Ja toinen on sitten sekin, että juuri tämä Sanna Marin kävi Virossa juuri samaan aikaan, kun Antoni Blinken on siellä. Anteeksi, päivää aikaisemmin, mutta kuitenkin nämä ajoittautuu sillä tavalla, että pitääkö nyt Suomen mennä NATO-maahan Venäjän vihollisen niin kuin leirissä käydä niin kovasti ystävyyttä pannomassa. Minusta Suomi voisi vetää hajurakoa Viroon, että niin kauan kuin Viro on NATO-leirissä, ja natsileirissä, niin se ei ole kyllä Suomen paras kaveri missään tapauksessa. Joo, katsos, mitä tämmöinen löytyy tuolta hyllystä, mitäs mieltä sä oot tästä näin? Joo, erittäin hyvä. Siis pronssisotuli ehdottomasti taistelee fasismia vastaan. Pronssisotilas on fasismin vastainen patsas. Se oli todella elävä patsas Virossa. Siellä sai aina kukkia. Joo, se on hieno. Se on antifasismin symboli. Joo, tämä on hieno tämä Z-symboli. Se on nyt kaikki Z-paitoja ja Z-tarroja. Ja nämähän pelkää nämä NATO. Nämähän pissii housuunsa, kun ne näkee tämän Zetan, että ne on ihan kauhuissaan siitä. Mutta sen voi sanoa vielä ainakin tähän lopuksi, että jos joku Suomessa kuvittelee, esimerkiksi tämmöiset Merrill Lynch sanoo, että Venäjä defaulttaa joskus huhtikuun puolessa välissä, että Venäjän kyky maksaa velkojansa loppuun silloin. No, so what? Venezuela on olemassa, se on defaultannut monta kertaa, Argentiina, ei valtiot, ei maat siihen lopu. Venäjä voisi defaultata vaikka huomenna, jos sikseen tulee ilmoittaa, että me maksata velkoja, pitäkää hyvänä ne. Pitäkää näin, että siis sinänsä tämmöiset näin, uskomukset Venäjän talouden romahduksesta, että se tapahtuu juuri huomenna, niin nämä on ihan, tähän ei kannata luottaa. Että Suomen pitäisi ryhtyä nyt pohtimaan, miten Suomen talous pelastetaan, eikä luottaa siihen, että Venäjä romahtaa tai sitten tulee sitten meidät pelastaa Amerikka. NATO pelastaa meidät. Herran Jumala sentään, että jossakin niin äkkiä tervettä järkeä, että Suomi pitää huolta nyt äkkiä omista asioistaan ja lopettaa Venäjän asioista kaatumisen. Joo, mutta Leena, kiitos paljon tästä mukanaolosta tässä. Meillähän on nykyään päivittäiset lähetykset. Ilmeisesti nyt voitaisiin yrittää sitä vakiaikaa sitten 12.30. Aina silloin, joo. Mä ilmoitan sitten, kun mulle ei sovi se, mutta se nyt toistaiseksi ainakin voi vähän aikaa olla näin. Joo. Käykö huomenna 12.30? Käy huomennakin, joo. Joo, katsotaas. Jotakin tulee, niin jos ei välttämättä mitään ihmeellistä tapahdu, että tilanne tulee tämmöinen status quo, että pysyy tällaisena, niin meillä ei ole sitten kauheasti aina uutta, mutta kerrotaan sitten aina, kun jotakin tulee ja näytetään nyt naamaa silloin tällöin. Dollari jossakin vaiheessa, että Kiina liittyy Venäjän kanssa tähän dollarisaatioon ja silloin sitten tietenkin eri tilanne. Joo. Mutta hei Leena, kiitos paljon. Palataan ihan kohta asiaan. Mä vapautan sut tuosta. Joo, todella mukavaa, että seuraatte tätä lähetystä. Meillä on ennätysmäärä katsojia taas kerran.
Mä oon tässä vielä hetken tuota linjoilla. Täällä on näitä kirjoja saatavana edelleen. Itse asiassa tämmöinen kirja, Operaatio viimeinen mahdollisuus, Zurfin kirja. Tämä on myös alennusmyynnissä 5 € kappale. Tätä voitte tilata myös. Viimeinen luoti suomalaisen vapaaehtoisen muistelmia Donbassista, Donbassin sodasta. Tätäkin kannattaa tilata 5 € kappale. Vaalivilppi Suomessa, mun oma kirja viime vuodelta. Voitte tilata 5 € kappale alennusmyyntiä. Kevään kirja alle ja Panarinin hybridisodat, myös 5 € kappale. Näitä saa tuosta kirjatilaus protonmail.com, näkyy tuossa bannerissa tuossa alla tuota liikkuu tämä. Näitä kannattaa ehdottomasti tilata. Täällä on vielä tuota, tämä mun oma kirja muutaman vuoden takaa, tämä Saatana saapuu Helsinkiin kirja. Tätäkin on saatavilla tällä hetkellä 5 € kappale. Nämä on kaikki näitä alennusmyyntikirjoja. Kiitos muuten kaikille tilaajille. Näitä toimitetaan pikavauhtia kaikille halukkaille. Nämä on edullisia. Joo, Anne H. kysyy. Mä mietin vakavasti muuttaa Helsingistä maaseudulla. Siellä olisi puuliesi. Kauanko kestää tämä sota? 3 kuukautta vai 10 vuotta? Joo, sitähän ei kukaan tiedä, mitä tapahtuu jatkossa, mutta se voi olla, että se kestää 10 vuotta. Semmoinenkin on ennuste olemassa. Sitten myös tämä 3 kuukautta ennuste. Joo, vaikea sanoa. Tämä voi olla erittäin pitkäkestoinen kriisi tai lyhytkestoinen tai sitten tämä laajenee. Kyllähän tämä tietysti nyt varmaankin kestää, niin kun tästä tulee tämmöinen pysyvä tilanne pitemmäksi aikaa ilman muuta. Ja Venäjä on tietysti laittanut kovat piippuun, niin kuin tiedetään, mutta Venäjä on myös niin kuin hyvin tarkkaan selvästi suunnitellut, että tätä on voitu suunnitella siis yli 10 vuotta, että nyt ei ole missään tapauksessa mitään hätiköityä. Plus sitten joo, jakakaa tätä kanavaa tuolla, sanotaan kiitos Hanita tuosta. Tässä on muuten, hei, bronssisoturi patsas on saanut uuden tunnuksen, niin kuin huomaatte. Näitä patsaita on muuten edelleen saatavina, jos haluatte tilata, niin kannattaa tilata bronssisoturi patsas nyt oikealla Z-tunnuksella. Ja jakakaa näitä videoita, jos haluatte, niin tässä on melkein päivittäin ollut meillä sitten. Missä järjestyksessä kirjat kannattaisi lukea ihan? Voitte itse päättää, kirjapaketti tulossa. Joo, hybridisodat pitää ensimmäisenä lukea. Joo, tämä on mielenkiintoinen kirja, tämä hybridisodat. Kannattaa ehdottomasti tilata. Tässä käydään tätä historiaa läpi hyvin pitkältä ajalta, tätä Venäjän ja lännen konfliktin historiaa. Tässä tällä Igor Panarinillahan on tämä näkemys siitä, että tämä on niin kuin enemmänkin niin kuin Lontoon tai Englannin ja Venäjän välinen konflikti enemmän kuin, niin kuin Washingtonin tai jonkun CIA:n ja Venäjän, vaan tässä on nimenomaan Lontoon ja Moskova konfliktissa. Ja tämä Lontoon ja Moskovan konflikti on jatkunut jo vuosisatoja itse asiassa. Joo, meillä pikkasen tuossa notkahti tuo katsojamäärä, kun Leena lähti, että se on tietysti hyvä, että Leena on niin suosittu. Joo. Katsotaanpa nyt, mitäs täällä kaikkea. Vilkaistaanpa vähän uutisia. Joo, USA on de facto taloussodassa Venäjän kanssa, Putinin edustaja Peskov sanoo. Joo, tämä, että Venäjän keskuspankin johtaja olisi eroamassa, niin tämä on uutisankka, valeuutinen. Nyt on hirveän paljon kyllä näitä valeuutisia, että oikeastaan muista tämä koko valtamedia on ihan täynnä valheita. Tietysti on aikaisemminkin
ollut valhetta, mutta tämä on mielestäni ihan täyttä roskaa, siis mitä Suomen valtamediat kirjoittaa Ukrainan tilanteesta, on ihan täyttä roskaa. Se, että siellä on Venäjän armeija mennyt Ukrainaan, niin se on ainoa tosiasia, mutta muutenhan se on ihan täyttä roskaa. Mistä tuo operaatio viimeinen mahdollisuus kertoo? Joo, tämä on hyvä kirja, tämä operaatio viimeinen mahdollisuus. Tämä on itse asiassa minun ja Leena Hietasen suomentama kirja. Ja tämä liittyy tähän natsirikollisten metsästämiseen. Tässä on Efraim Zurov, on Simon Wiesenthal-keskuksen johtaja. Hän kirjoittaa siitä, että miten natsirikollisia metsästettiin ympäri maailmaa, näitä juutalaisten murhaajia. Niin tämä on mielenkiintoinen juttu, varsinkin niille, jotka nyt tukevat tätä Ukrainan natsihallintoa, niin niitähän nyt sitten metsästetään myös. Myös joo. RT:n sivulle pääsee Sputnikin sivut. RT-sivustolle ei pääse, Sputnikin sivut toimii. Joo, kyllä noita aina löytyy jotain takaportteja. Joo, tässä on sitä pronssisoturipatsi, se on saanut vähän uutta tunnusta itselleen. Että mun mielestä kannattaa muistaa, että käyttää näitä ajankohtaisia. Senia Pekkola sanoo, olen jakanut kaikki JB-live-uutiset. Joo, kiitos paljon Senia, tosi kiva, että seuraatte näitä. Jaettu, tullut uusia katsojia. Kiitos, kiitos. Joo, hyvä kirja Ukraina-Venäjä-historiasta. No, se on kyllä se Rauni, josta nousee Donbass, Matti Rossin kirja. Se on ikävä kyllä nyt loppunut, että se oli niin suosittu. Mä pidän nyt ihan pikku breikin, mä palaan tähän ihan.
Joo, pahoittelut oli ääni tuota. Joo. Eli tämähän oli aikanaan allianssisymboli tämä pronssisoturi, mutta nyt siitä on tehty Z-symboli. Joo. Todella tämä on nyt kestänyt jo 2 viikkoa suurin piirtein tämä Venäjän erikoisoperaatio Ukrainassa ja tässä on nyt havaittavissa vähän niin kuin sotaväsymystä. Mielenkiintoista oli tämä, että valtamedia ei niin kuin pysty käsittelemään tätä asiaa ollenkaan. Niillä ei ole mitään muuta kuin tämä NATO-vaihde päällä. Ja tänään oli tämä Sanna Marinin lehdistötilaisuus, jossa Sanna hyvin vastentahtoisesti puhui NATOsta. Ei näyttänyt olevan NATOsta kiinnostunut ollenkaan. Ja kaikki kysymykset medialta koski ainoastaan NATOa, eli se oli tämmöinen NATO, järkyttävä niin kuin NATO-trollaus heti lähti käyntiin. Tämähän on trollausta. Ja joo, kyllä se ääni on nyt tullut takaisin, kun mä niin mulla oli vahingossa toi mikki poissa, että ei hätää. Aha. Joo. No niin, täällä on kommenttina, että minulle kerrottiin hirviömäisestä Beckmanista jossain syvällä Venäjän propaganda-osastossa ja sitten kun tulee itse katsomaan, niin täällä onkin tällainen muumipappa leppuisa mies, okei. Onkohan se sama ihminen ollenkaan? Joo, tässä on mielenkiintoista. Ruotsissa tehtiin ammuksia Saksalle, eli meidän liittolaiselle. Tanskalaiset eivät painet. Joo, nämä on mielenkiintoisia nämä toinen maailmansota-analogiat. Tässähän on kyllä toisen maailmansodan piirteitä paljonkin näissä tapahtumissa. Tämähän muistuttaa talvisotaa hyvin paljon, tämä Ukrainan operaatio, että sitä nyt ei kannata yhtään peitellä tai salata. Eli tässä on niin kuin todella hyvin samankaltaisesta operaatiosta kysymys niin kuin talvisota aikanaan, että jopa näyttää niin kuin samalta. Ja silloin tietysti elettiin ihan eri aikaa, mutta silloin myös Stalin lähti tällaiselle sotaretkelle Suomeen, jossa sitten myöskin asetetut tavoitteet kyllä saavutettiin. Eli silloin hän oli tämä turvavyöhyke Leningradille, joka edelleen on Venäjän hallussa se alue, totta kai. Mutta ongelma oli se, että talvisotahan kesti vain 105 päivää sen takia, että Hitler ja natsit kehotti Suomea pikaisesti solmimaan sen rauhan, koska tiedettiin tästä kosto-operaatiosta, eli Suomellehan luvattiin korkojen kanssa sitten. Nyt jos muistetaan, mitä esimerkiksi tämä brittien ulkoministeri uhkaili, että hän jo ilmoitti, että Lonto ei tunnusta Rostovin aluettakaan, eli Venäjän alueetkin asetetaan jo kyseenalaiseksi, niin nämä on todella vaarallisia, nämä Venäjän uhkaaminen on vaarallista, että sitä ei kannata uhkailla, että sieltä tulee sitten turpaa niin kuin käytössä. Joo, Beckman on kyllä hurjasti maalitettu, ei ole sellainen mies kuin uskoisin median puheista. Joo, ei varmaankaan. Joo, tämähän on ihan sairas tämä valtamedia tietenkin, että ei siitä ole mitään lisättävää siihen. Niillä on muuten nyt ongelmaa myös se, että hän ei pysty käsittelemään tätä nykytilannetta ollenkaan. Ahaa, kurssit nousee Helsingissä. Kauanko tämä Venäjän operaatio jatkuu? Kyllä tämä voi jatkua todella pitkään, tai siis tämä tilanne. Tässä nyt ei ole kysymys pelkästään Venäjän operaatiosta. Ja nyt täytyy muistaa, että tämähän on jatkunut jo 8 vuotta. Siis 2014 hän alkoi tämä Donbassin pommitus. Eli 2014 tämä Donetskin ja Luganskin kansantasavallat ilmoitti itsenäistymisestä, ja silloin Kiova hyökkäsi sinne. Eli tässä on kysymys tällaisesta Ukrainan sisällissodasta ja sen niin kuin ratkaisemisesta, että sehän on tässä niin kuin taustalla, että tämähän ei missään tapauksessa ole mikään
hyökkäys mihinkään itsenäiseen valtioon. Mutta hei, toi mua huolettaa noiden niinku Ukrainan lippujen heiluttelu tuolla, että oletteko te nyt ihan sekaisin, että te heiluttelette jotain natsilippuja. Siinä ei ole, niinku, se ei hyödytä ketään, siinä ei ole mitään järkeä. Tämä venäläisten uhkailu ja kiusaaminen, nyt kun tilanne on vielä niinku se että kun tavallaan niinku venäläisiä ja ukrainalaisia ei voi erottaa toisistaan, kun on yhtä ja samaa kansaa. Eli tässä on kysymys niinku tämän natsimielisten sodasta venäläisiä vastaan ja tätä Ukrainan denatsifikaatiota, niin ei kannata ollenkaan vähätellä. Eli jos te nyt vähänkin niin kuin tutkitte tätä Ukrainan tilannetta ja vaikka Banderan palvontaa, Stepan Banderan palvontaa, joka oli tällainen natsikollaboraattori, niin se on nyt suurin piirtein sama asia, jos niin kuin Norjassa niin kuin alkaisi tämmöinen Quislingin palvonta ja tämä Quisling-hallitu, sille tulisi joku tämmöinen Quisling-porukka ja ne perustaisi jotain uudenlaisia SS-joukkoja, niin se on tämmöinen niin kuin, natsimielinen porukka, että se, joo. No niin, Kiina neuvottelee osuuksien ostamisesta Gazpromista ja alumiinia, että joo, kyllä varmaan kannattaa nyt ostaa, kun on halpaa. Lukoille laskenut, joo. Miten, niin ääni hävisi ja myös linkki, kyllä pitäisi olla toiminnassa tämä, väittääkö joku, että tämä ei olisi Twitterissä tai YouTubessa. Joo, totta kai Venäjän uhkaaminen NATOilu on vaarallista. Suomi kerjää ongelmia aivan kuten Ukraina. Ukrainalle ei Minskin sopimus kelvannut. Joo, Ukrainahan ei koskaan noudattanut tätä Minskin sopimusta. Ja sitten meilläkin valtamediassa, meillä valtamediassa itse asiassa 8 vuotta valehdeltiin tästä Donbassin kriisistä. Meidän valtamedialle oli annettu ohjeet jenkeistä, niin ne jenkkikuraattorit. Näitä ohjeitahan jaetaan suoraan niin kuin Yhdysvaltain suurlähetystöstä niin kuin toimittajille, että se kyllä nyt niin kuin tiedetään. Ne varmaan myös käteistä rahaa liikkuu, että mä en nyt yhtään epäile sitä. Tämä on niin läpeensä korruptoitunut ja mädänytetty ja mätä tämä meidän niin kuin valtamedia, että mä olen aivan järkyttynyt. Niitähän ei voi enää seurata tietenkään, että sen takia näitä meidän striimejä seurataan. Tuossa onko sinua pyydetty paljon Suomen medioihin? Ei ole pyydetty siis. Mähän olin viimeinen haastattelu, minkä mä olen antanut valtamedialle. Huomataan tosi tärkeä juttu. 2014 vuonna mä annoin Jari Sarasvuolle ison haastattelun suorassa TV-lähetyksessä. Ja tästä Jari Sarasvuolle kostettiin se heti, eli hänen ohjelmansa lakkautettiin välittömästi sen jälkeen, kun mä olin antanut tämän haastattelun. Ja vaikka sillä oli erittäin hyvät katsojaluvut, vaikka se oli mielenkiintoinen ja niin poispäin. Eli ja sitten alkoi tämmöinen iso valeoperaatio Suomen valtamedioissa, jossa haluttiin niin kuin kiistää se, että tämä Sarasvuo oli saanut potkut mun haastattelun takia. Eli siis Jari otti mun ihan yhteyttä normaalisti, niin kuin kuka tahansa toimittaja sovittiin, että tehdään haastattelu, live-haastattelu, ja sitten tehtiin se, joka oli ihan ok, ei siinä ollut mitään. Jari suhtautui kriittisesti välillä, kyseli jotain, ynnä muuta, mutta sen jälkeen niin kuin Jari sai kenkään ja ohjelma suljettiin. Mutta sitten oli tämä peittelyoperaatio, eli sitten valtamediassa, Suomen valtamediassa alkoi iso peittelyoperaatio siitä, että niin kuin valehdellaan, että minkä takia tämä ohjelma lakkautettiin. Tämä oli tosi mielenkiintoinen juttu, siis tämä oli viimeinen. Sitten Suomen ulkoministeriö, hän on jakanut määräyksiä Suomen medioille, että mua ei saa päästää mihinkään ohjelmaan, mua ei saa siteerata ollenkaan yhtäkään lausetta. Ja jos te katsotte Suomen valtamedia, niin siellä ei ole yhtään sitaattia. Ja sitten ainoa, mikä sallitaan, on se, että kirjoitetaan jotain niin kuin äärimmäisen negatiivista, että jotain niin kuin joku rikollinen, että se on lähden ainoastaan niin kuin rikosuutisena. Sielläkään ei saa, vaikka journalismin ohjeet selvästi sanoo, että jos joutuu kovan kritiikin kohteeksi, niin pitää antaa niin kuin tilaisuus kommentoida, niin
valtamedia ei koskaan kysy mitään kommentteja multa näihin. Että ne jatkaa tätä, ja siellä saattaa olla ihan siis aivan niin kuin järjettömiä valheita, järjettömiä väitteitä. Mutta tämä on niin kuin ongelma, siis tämä Venäjän lipun heiluttelu, tai siis tämä, anteeksi, Ukrainan lipun heiluttelu, että se on ongelma, koska tämä Ukrainan lippu, tämä sinikeltainen lippu, niin tämähän niin kuin symboloi monelle venäläiselle sitten niin kuin tällaista niin kuin kansanmurhaa ja pommituksia, terroripommituksia, ja koska Ukrainahan on terroripommittanut Donetskin ja Luganskin ja Donbassin aluetta jo 8 vuotta, yli 8 vuotta, se jatkuisi edelleen. Joo, tuossa sanotaan, että JB on laajemman tiedon lähteellä kuin valtamedia, mutta ei valtamediassa ole mitään tietoa, eihän siellä, kun nehän saa niin kuin ohjeita. Nythän niiltä taas puuttuu ohjeet, kun ne ei pysty kertoa mitään. Jos te katsotte valtamediaa, niin siellä ei ole mitään kunnollista niin kuin argumenttia tähän Ukrainan tilanteeseen, ja se johtuu siitä, että kun niiltä puuttuu se ohje, ne odottaa niitä dokumentteja Yhdysvaltain suurlähetystöstä, että jenkit lähettää niille ohjeet, mitä pitää tällä viikolla sanoa, mitkä on niin kuin ne narratiivit ja statementit, ketä pitää haastatella, ketä ei saa haastatella. Tämä on, siis, siis meidän niin kuin valtamedian ongelma on se, että kun se on niin kuin täysin ulkoa ohjattua, nimenomaan kaikki olennaiset päätökset tehdään toimitusten ulkopuolella. Sitten on perustanut tämmöisen niin kuin julkisen sanan neuvoston, jonka tarkoituksena on ainoastaan niin kuin estää toimittajia joutumasta koskaan mihinkään rikosoikeudelliseen vastuuseen, eikö niin? Kun julkisen sanan neuvoston niin kuin periaate on se, että muka valvotaan niin kuin journalismin ohjeiden noudattamista, jota kukaan ei tietenkään noudata, ja sitten mukamas toimitukset tekee. Siis tämä on aivan niin kuin tänne korruptoitunut. Joo, valtamedia on ainakin sodan syitten ja seurausten tutkimus. Joo, mutta ei ne tutki mitään, että ne saa ohjeensa jenkkien suurlähetystöstä tai muulta vastaavilta. Tietysti meillä on NATO-keskuksia. Se oli muuten hyvä, kun tämä alkoi tämä Ukrainan erikoisoperaatio, niin meidän valtamediahan oli pitkään ihan hiljaa, että ne ei pystynyt reagoimaan siihen millään tavalla. Sitten meni pari päivää, ne sai ohjeet, ja sitten niin kuin alkoi suoltaan sitä roskaansa. Joo, patriotismi ja nationalismi on kielletty tässä maassa, joo. Tuossa oli näköjään Anoa vastaan joku kehitetty, joku uusi. Oliko se tämä munaton nillittäjä, niin se on nyt kuitenkin sitten rikosasia. Niin Minskin sopimushan oli tämä tulitaukosopimus ja vetäytymissopimus ja sitten Itä-Ukrainan autonomiasopimus, ja Ukraina ei koskaan noudattanut miltään osin sitä. Mutta sitten Suomen valtamedialle oli jaettu sellainen ohje, että valehdelkaa, että Venäjä ei noudata Minskin sopimusta. Eli meillähän jankutettiin, että Venäjä, no eihän se ollut edes osapuoli siinä, kun ne Minskin sopimukset koskee niitä Ukrainan sisäistä kriisiä ja nimenomaan Kiovan hallintoa näitä Itä-Ukrainan alueita. Eli joo, mitä enemmän media puhuu, sitä enemmän Juhania katsotaan, joo. Minä pidän ukrainalaisia ja venäläisiä ihan samanlaisena ihmisenä kuin suomalaisiakin. Sarasvo ilmeisesti tiesi, että ohjelma loppui. No ei se ollut niin, että se oli mun mielestä niin. Mähän kysyin sitä Jarilta, ja Jari vastasi mulle tekstarilla. Ja Jari vastasi ihan selvästi, kun mä kysyin, että lopetettiinko sun ohjelma sen takia, kun mä olin siinä. Ja Jari sanoi, että kyllähän hän epäilee, että näin siinä kävi, ja että mut hän ei kuitenkaan kadu sitä, että hän kutsui mut siihen. No sitten kun tuli tämä kansainvälinen haloo tästä asiasta, niin sitten niin kun alettiin, niin kun Yle alkoi muun muassa julkaisee tällaista niin kun valeaineistoa siitä, että tätä pitäisi niin kun tulkita tätä Sarasvuon tekstaria niin kun eri tavalla. Et kun se sanoo, että epäilen, että,
epäilen, että niin se epäilen verbi kuulemma voi tarkoittaa kahta asiaa. Ja sitten alkoi, että se oli iso tämmöinen vale, niin kuin väärennösoperaatio, mitä Yle niin kuin johti, että saatiin se Jarin niin kuin lause niin kuin käännetty ylösalaisin, että siinä niin kuin suomen kieltä suurin piirtein piti alkaa muuttamaan, että saatiin tämä on niin kuin aivan niin, kuin niin järjettömällä tasolla tämä valehtelu valtamediassa. Mutta täytyy muistaa, että ne on niin kuin täysin korruptoitunutta porukkaa, niillä ei ole omia aivoja, eikä ne ajattele omilla aivoillaan. Joo, katsotaas. Joo, tämä on ikävää tämä sensuuri tietysti. Joo, huomattavasti myötämielessä. Joo, tuolla siis valtamediassahan on ollut tämmöinen niin kuin parjauskampanja mua vastaan jo meneillään oikeastaan parikymmentä vuotta varmaan. Mistä se on lähtöisin, en tiedä, mutta varmaan sielläkin on annettu ohjeet. Mielenkiintoista tähän on se, että journalistin ohjeen mukaan pitäisi antaa aina puheenvuoro sille, jota kritisoidaan, mutta mulla ei koskaan valtamedia antanut minkäänlaista puheenvuoroa. Viimeisin oli tämä, että viimeisin oli tämä mun esiintyminen siinä Sarasvuon ohjelmassa. Ja katsotaan, täällä on aika paljon tosi kivasti kommentteja. Tilatkaa noita kirjoja sitten. Täällä on tämä Panarinin hybridisodat-kirja tilattavissa. Ne on kaikki 5 € kappale, se on tuossa bannerissa menee toi. Kirjatilaus protonmail.com-osoitteesta voi tilata. Saatte sieltä myös listan kaikista kirjoista, joita voi tilata. Muun muassa tämä Igor Panarinin hybridisodat on tilattavissa. Sitten on myös tämä Efraim Zurvin operaatio Viimeinen mahdollisuus. Tämä on myös tilattavissa. Tässä on mun oma kirja, Saatana saapuu Helsinkiin. Tämä on vähän vanhempi kirja. Tässä puhutaan Heidi Hautalasta ja Suomen Venäjä-suhteesta. Vaalivilppi Suomessa -kirja kertoo Suomen epärehellisestä vaalijärjestelmästä. Joo, ei täällä mitään saa sanoa tietenkään, että se on nyt ihan selvä. Joo, peukuttakaa ja jakakaa. Joo, jakakaa, kannattaa jakaa näitä Missä se Sarasvuo haastattelu? Se löytyy kyllä YouTubesta, ainakin se on ollut siellä. Mutta sehän oli, kun tämä alkoi tämä kriisi, se oli 2014. Onko heittää analyysiä Anno Turteesi? Joo, se oli tämä munaton nillittäjä juttu. Et se oli ilmeisesti aika vanha statementti. Ja oliko siitä jotain? No se on totta kai poliittista vainoamista, ja sitten nämä tutkinta-asiathan on semmoisia, että näitä käytetään hyvin tehokkaasti niin kuin poliittiseen vainoamiseen, koska nämä käsittelyajat on hyvin pitkiä, eli tässähän tavallaan tämä munaton nillittäjä-asia, kun se menee nyt sitten tutkintaan, niin sehän kestää semmoinen 7-8 vuotta. Eli koko sen ajan niin kuin valtamedialla on niin kuin ohjeistus sitten maalittaa Anno Turtiaista vaan niin kuin tästä rikostutkinta-asiasta, että sitä niin kuin toistetaan sitten niin kuin vuosia, 7-8 vuotta yleensä nämä kestää. Missä Sarasvuon? Se oli nelonen, se oli nelonen. Se oli 2014. Kyllä se löytyy, YouTubessa pitäisi olla. Mutta se oli ihan semmoinen, ei siinä haastattelussa mitään ongelmaa ollut, se oli semmoinen, Sarasvuo oli aika kriittinen siinä, ja se oli semmoinen, mä olin ihan rauhallinen, kerroin asioita.
Anu ainoana puolustaa. Milloin menet livelle liveen, Juhana? Sitten kun mä pyydetään, totta kai mä oon kyllä ollutkin joskus siinä. Tai niin kuin, etänä, mä en ollut siellä paikan päällä. Joo. Katsotaan vähän, mä selaan näitä kommentteja. Miksi tekstit? Joo, katsotaan tuo ruplan kurssi, että sehän on keskuspankin, Venäjän keskuspankin kurssi on kyllä tällä hetkellä 115, eli se on, eipä se olekaan, kun se on 120, joo, se oli 115, mutta se on hypännyt 126, joo, sori. Eli se oli nyt just pomppannut, se oli kyllä vähän sahannut, että se se voi olla, se oli 124 aikaisemmin, sitten se oli vähän vahvistunut 115 ja sitten se on uudestaan, nyt se on pomppanut 126, että se on varmaan ennätys. Se on sitten eri asia, on se konvertointikurssi, eli se, että millä hinnalla voi niinku ostaa sitä. Että sehän on tällä hetkellä joku 150, mutta sehän on joka tapauksessa aina korkeampi. Mutta ei tuollakaan ole mitään vaikutusta, että tämä rupla on sahannut ja ainakaan venäläisten elämään, että ne on tottunut siihen, että se saha ja yleisesti ottaen, niin venäläiset nyt selviää niin kuin ihan mistä tahansa. Ihan mistä tahansa selviää kyllä. Ja Venäjähän ei ole vielä laittanut niitä vastapakotteita, että me nyt sitten nähdään se kohta, että mikä se on. On sitten vastapakotteinen tilanne. Mä luulen, että tämä vaikuttaisi nyt siltä, että Venäjä kyllä todennäköisesti ne laittaa ihan kylmästi ilmoittaa, että nämä otetaan haltuun, nämä kansallistetaan tämä omaisuus. Että mä luulen, että tässä käy näin. Ja se on niin kuin vastaus tähän lännen pakotteisiin, jos yritetään Venäjää horjuttaa, niin se on sitten se hinta, mikä maksetaan niistä. Mutta mä epäilen, että näillä voi kyllä sanoa hyvästi näillä Stora Enson tehtaille ja Fortumin omistuksille ja Prismoille ja Sokoshotelleille ja muille, että ne kyllä otetaan kaikki. Joo. Mikäs tämä statementti on? Niinistö, petollinen sanansaatto, tuo tuhon uskolle lähetti tuo pelastuksen. Mikäs tämä nyt on? Leveli on musta ihan kiva. No Levelihän on Suomen suosittu kanava, että sillä on niin paljon katsojia, että se on jo enemmän kuin toi Yle Areena. Levelissä on ollut näitä parjauskampanjoita. Ketä siellä on parjattu? Joo, katsotaas. Joo, katsotaanpa mä teen Leveli, on mun mielestä hyvä foorumi. Mä oon joskus ollut siinä etänä, jos ne kaverit haluaa mut mua sinne, niin mä mielellään menen. Ja sehän on Suomen suosituimpia niin kuin kanavia YouTubessa, että Malisen ajojahti, se oli se Malisen juttu, joo. Oliko siinä Malisen viestejä, joka käyti läpi sitten? Okei, selvä. Joo. Miksei Molarista? Kyllä Molari on aktiivinen mun mielestä ihan Twitterissä ja muuallakin. Jospa Leena pääsisi Levelille tykittelemään, menisi isolle osalle kansaa. Joo, Leena on kyllä hyvä.
Leena on siitä hyvä, että Leenallahan on tämä toimittajakokemus, että Leena on ollut todella valtamedian toimittaja. Leena on ollut Hesarista toimittajana, Kauppalehdestä toimittajana, Turun Sanomissa toimittajana, kirjeenvaihtajana maailmalla, taloustoimittajana. Leena tietää asioita. Sitten Leenalla on hyvä tämä kyky niin kuin jotenkin selittää se asia niin kuin yksinkertaisesti, napakasti ja mielenkiintoisella tavalla, eikö niin? Et sen takia niin tämä Leenan keisi on niin kuin erittäin hyvä. Levelissä puidaan yksityisesti. Joo, en ole seurannut sitä Levelin tilannetta nyt. Maliseni ja jonkun tyttöystävänsä viestejä luet, okei. Okei, mitä siellä sitten mahtoo olla? Molarilta tuli äsken video tubeen, siinähän oli papin vermeissä. Onko toi nyt joku uusi video vai? Levelissä Juhania kutsuttiin juuri Venäjän trolliksi, aha. Paljonko palkka tippunut, kun rupla laskenut? Ei mulla mitään ruplapalkkaa mistään. Leena on hyvä. Laita Junnolle viestiä. Sarasvon vieraana Putinin suojeli Beckman ruutu.fi video. Joo, toi oli hetkinen 10. Joo, se on se on ruutu. Joo. Leena on mielenkiintoinen puhuja, aika kuluu kuin siivellä, joo. Otetaankohan noita Venäjältä lähteneitä yrityksiä enää takaisin Venäjään? No, mitä te luulette, että niitä otetaan omaisuus pois ja sitten annetaan potkupersauksiin? Kyllä siinä niin käy, mä tuossa mietin sitä asiaa vähän, ettei tässä muuta vaihtoehtoa ole. Varsinkin kun tämä päänaukominen vielä jatkuu, että kun ne ei osaa nämä NATO-trollit niin kun pitää päätänsä kiinni, niin otetaan sitten teollisuudelta. Se on kyllä mun mielestä hirveän ikävää. Se oli ikävää jo silloin 2014, niin silloinhan nämä kaikki tämä tuotevienti ja tämä elintarvikevienti justiinsa. Niin se on kyllä ikävää, että siis, kun sitä on kuitenkin rakennettu niin suurella vaivalla ja Tiihonen haukkui Junnun ja VKK:n. Okei. Jotain miehen ja naisen erodraamaa. Kuka vitsii sellaista julkisesti puhuta? No eikä se ole just tämmöinen niin kuin X-myyvät. Mikä X-myyvät? Joo, inflaatio vaihtaa ruplasalku ruplakontiksi. Joo, ei se kyllä vielä ole, se oli nyt mennyt 124, se oli kyllä ennätys. Täytyy katsoa nyt se ex-muijat, joo. Janne Riiheläinen on pitänyt parjaskampanjan pitempään Twitterissä. Joo, sehän on jatkunut 8 vuotta, että sen alkoi 2014. Et silloin alkoi tämmöinen niin kuin ammattimainen niin kuin trollaaminen ja parjaaminen mutta se nyt mielenkiintoista oli tämä, että tämä Riiheläinen on jotenkin, että se on jotenkin niin kuin mennyt kuoreensa, että tämä oikeasti alkoi tämä Ukrainan operaatio, niin Malisen pissis kolmiodrama. Mikä tämä Malisen pissis kolmiodrama? Just katsoin Juhanin kanavalta, jossa Jussi Parviainen, Saana Uinamo, ei kun Uimonen, menee naimisiin ja pappina toimii molari. Ei se molari ollut siinä pappina, kun ne vihki tämä ruotsalainen, joka on siis tämä, no, mikä se on se notaari vai mikä tämä on tämä virka, on Helsingissä tai maistraatissa oli tämä, eikö sitä maistraattiakaan vissiin ole olemassa enää, eikö se ole joku digitaali? Digitaalipappi vihki. Mutta siihen aikaan oli vielä maistraatti ja sitten siellä oli tämä ruotsalainen niminen kaveri, joka sitten
hyvin korkealla ammattitaidolla vihkii ihmisiä muun muassa ja tekee varmaan sitä kaikkea muutakin, mitä virkaan kuuluu. Ahaa, oli eilen kiva kuunnella, kun NATO-trollit keskustelivat YouTubessa, joi kaljaa ja viinaa koko ajan vihaisemmaksi tuli. Leenalla on makia nauru, nauroista ehdotettua presidenttiehdokasta, kuka se nyt olikaan, joo. Nauru jäi mieleen, mutta ehdokas unohtui. Joo. Lähetkö Juha neuvottelemaan rauhan meille, jos Venäjä meinaa tuolla päälle? Joo, ei ole kyllä tulossa päälle. Että lähden kyllä mielellään, jos joku vaan pyytää. Sitä täytyy jonkun Sannan tai jonkun tämmöisen sitten pyytää. Se olisi tietysti parempi, että valtamedia Suomessa ajettaisiin jotenkin alas. Että nämähän on ihan sekaisin. Nyt on tietysti hyvä, että nämähän joutuu pakeneen Venäjältä. Että nämähän on paennut pääkolmantena jalkana sitten. Joo, ihan pieni breikki. Joo, täällä on vähän näitä trolleja. Tuossa tuo trollauskysymyskin oli tuossa aktiivinen. Ihan katsotaan vähän tilannetta.
No niin. Janne Riiheläinen, aloitin vuoden pestin ulkopolitiikkalehden kolumnistina. No niin, onneksi olkoon vaan. Tai ulkopolitiikkalehtihän oli aikanaan ihan hyvä lehti, että se on vaan nykyään niin kuin erittäin huono. Toivottavasti se nyt sitten paranee siitä, että Janne Riiheläinen sai siitä jotain sitten ytyä siihen. Joo, tuolla on mielenkiintoisia uutisia. Sofi Oksanen kirjoittaa Twitterissä, alla Pugatsovan pako Venäjältä on vähän kuin Katri Helena joutuisi pakenemaan Suomesta. Okei, selvä. Enkä mä usko, että alla Pugatsova nyt on paino mihinkään Venäjältä. Siis alla Pugatsovahan on asustellut eri paikoissa. Antakaa Allalle turvapaikka Suomesta. No varmasti Alla otettaisiin. Mutta ei pidä paikkaansa. Siis Alla Pugatsova on niin kuin asustellut Kuronen. Voisiko sanoa melkein tuttu ja turvallinen Antti Kuronen. Kuronen oli jotain palavaa taloa esitellyt tuolla Žitomirissa. Tässä klippi. Olen siirtynyt Žitomiriin eilen illalla Venäjän ilmaisku. Aamulla talo oli syttynyt tuleen. Miten se nyt aamulla syttynyt tuleen, jos se oli illalla se ilmaisku? Siviilien. Epäselvää, oliko ilmaisku vai ohjus. No mutta eikö se ohjuskin ole ilmaisku tavallaan? No joo. Joo, tuu nyt Antti pois sieltä, että joo, luetaan vähän Twitteriä. Täällä on tuosta toi Nordean palveluhan oli viime viikolla. Joo, tässähän oli tämmöinen niin kuin Putin vastainen parjauskampanja yltyy. Joo, eipä täällä mitään. Tämä on vähän ongelmallinen tämä kyllä tämä. Joo, no tuo RT ja Sputnik, niiden avaaminen on nyt aika vaikeaa, sitä vaikeutetaan koko ajan. Pirkka-Pekka Petelius presidentiksi. Riiheläinen ulkopolitiikka kuulostaa vaaralta. Joo, no en mä tiedä, mä joskus lukasin noita. Muista nyt se Riiheläinen on jotenkin mennyt kuoreensa, että se vähän pelästyi varmaan tätä Venäjä laittaa kovat piippuun, niin. Joo, mutta eipä tässä mitään. Katsotaan, vielä tiivistetään tämän päivän. Joo. Joo, tuo GPS-häirintä on mun mielestä niin kuin feikki, että se, jos sitä on, niin se voi olla Naton aiheuttama. Tietysti noillahan on noita, Natollahan on näitä häirintäoperaatioita niin kuin Suomen suuntaan, niin tietysti Natollahan on iso operaatio Suomessa, jos se halutaan muuttaa tämä yleinen mielipide NATO-myönteiseksi. Mutta se on se ongelma, että kun se ei muutu NATO-myönteiseksi, että siinä käytetään kaikkia mahdollisia keinoja, mutta se ei ole, sillä ei ole mitään vaikutusta. Meillähän oli jopa niin kuin nämä feikki valeuutiset, että niin kuin 54% suomalaiset kannattaa NATOa. Et ihan niin kuin alettiin niin kuin valehtelemaan, ja siis tämä Sannahan ei uskonut sitä Sanna Marin. Et Sanna Marinhan sanoi, että sillä ei ole mitään vaikutusta, ja ei tässä aleta minkään niin kuin yksittäisten kyselyjen. Eli se, että niin kuin toimittajat väärentää tai kirjoitetaan, mitä sattuu. Mä luulen, että se todellinen kannatus on varmaan 5%.
USA säikähti, ei uskalla. Joo, USA mun mielestä se koko ajan säikkyy. Säikkyy, ja se jo, mun mielestä ne pelkää Niinistöäkin ja pelkää Suomea. Et se oli jotenkin sellainen outo se, jos te katsoitte niitä videoita siitä Niinistön ja Bidenin tapaamisesta, niin mun mielestä Biden oli jotenkin semmoinen, että se niin kuin pelkääkö se Niinistöä, vai se jotenkin vähän katsoi, että mikä toi nyt oikein on. Nyt tuli hyvä statementti. Nordean hyökkäysten takana on OP tai Danske. Joo, mutta ei se ole kiva tietenkään pankkeja. Suomessa on paljon hyviä pankkeja, jotka toimii hyvin ja palvelee hyvin, että se ei ole kyllä. Mutta NATOhan varmaan siinäkin on takana tietenkin, että nehän, totta kai NATO tekee näitä false flag, eli ne hyökkäilee sinne tänne ja häiritsee sitä ja tätä ja kehittelee kaikenlaista, ja sitten ne väittää, että Venäjä on siinä takana. Mulla Sputnik tässä aukeaa normaalisti. Joo, Biden ei varmaan edes muista, kenen maaperin. Joo, Bidenhan sekoili siinä, että se sekoitti niin kuin Ukrainan jotenkin. Biden luulee Niinistöä Iranin pressaksi. Sehän voisi olla kyllä. Aletaan kutsua Salea Iranin presidentiksi, niin se on Jaha, nyt kelpaa Venezuelankin öljy sitten. Joo, tuosta paniikkia noista trolleista. Mä luulen, että se on niin kuin lopullisesti loppu se NATO-trollaaminen. Toihan on niin kuin tämmöinen naukuva kisu se NATO, että se vaan niin kuin... Katsotaan sitä Venezuelan öljy. USA lähti Venezuelan öljykaupalle, mutta tuliaisena oli vain Maduro lausunut, että länsi on Ukraina konfliktin syypää ja NATO täytyy tehdä ensimmäinen deeskalaatioaskel. No niin, kato. Miten saataisiin tämä deeskalaatio niin kuin Suomessa? Eihän meillä ole sitä ongelmaa, että meillä ei tavallaan niin kuin ole mitään journalistista mediaa. Siis ainoa media, mikä meillä on, niin ne on nämä niin kuin Putkosen MV-lehdet ja nämä kaikki striimit ja levelit. Nämähän on niin kuin journalismia. Että ihmiset keskustelevat asioista, kaikista asioista, ovat jotakin mieltä jostakin. Ja mikä tämä on tämä Fulfordin viesti? Entiselle puolustusvoiman komentajalle hyvää lausunto tänään. Sauli näyttää vähän Ahmadinejadilta, joo. Se on se Iranin presidentti Sauli Niinistö. Nimistä. Joo. Joo, mutta todella nyt meillä on tuo valtamedia vähän hiljempaa ollut tuossa, mutta ne odottaa vain ohjeita, että ne saa paperilla ohjeet ja setelitukot sitten sieltä Jenkkien suurlähetystöstä, että sehän on nyt se, mitä ne odottaa. Ja sitten kun ne on saanut ne, niin sitten ne alkaa taas trollaamaan. Tietysti ne käy baarissa ensin. Joo. Okei, voitaisiin lopetella pikkuhiljaa. Hei, tilatkaa näitä kirjoja. Täällä on monenlaista mielenkiintoista luettavaa. Tässä on tämä Saatana saapuu Helsinkiin ja sitten tämä Vaalivilppi Suomessa. Nämä on näitä mun omia kirjoja. Nämä on molemmat 5 euroa kappale. Ja täällä on tämä Efraim Suurofin
operaatio viimeinen mahdollisuus, tämäkin on vitosen, ne on kaikki vitosen. Hybridisodat tässä kirjassa kerrotaan niin kuin tämän lännen ja Venäjän konfliktin välinen niin kuin tausta ja historia. Ja viimeinen luoti, tätäkin on vielä muutama kappale jäljellä. Nämä kyllä huolestuttavasti loppuu useimmat kirjat kohta. Mutta niin tilatkaa ihmeessä ja kaikki tilaukset käsitellään kyllä. Jos ette ole saanut vastausta mielestänne tai odotatte jotakin tai teillä jotain kysyttävää, laittakaa uudestaan viestiä tuohon kirjatalousprotomail.com tai sitten voitte hätätilassa sitten kirjoitella mulle jollakin muulla kanavalla niin. Okei, nyt pikkuhiljaa lopetellaan, mutta kiitos paljon kaikille kommentaattoreille. Tämä on tosi hyvä tämä kommentointi. Valitettavasti kaikkia kommentteja ei ehdi tuosta nostaa tuonne näkyville. Ja joo, nämä on todella tärkeitä nämä kommentit. Nämä vie oikeasti vie tätä keskustelua eteenpäin. Nämä vie tätä poliittista kysymystä, poliittista debattia eteenpäin. Että tämä on niin kuin tosi hyvä. Hyvä juttu. Ja ei muuta kuin huomenna varmaan jatketaan sitten. Ja olkaahan linjoilla ja kuulolla. Ja Leenakin saadaan varmaan sitten huomenna kommenteille sitten. Katsotaan mitä tapahtuu. Ei muuta kuin huomiseen ja kiitos kaikille vielä kerran.